No niin, ja tervetuloa tänne StarCraft 2 hullu maailman peli. Tää on peli. Aika yllättävää, että tää on peli. Mutta tää on tämmönen peli. Joo. Ollaan täällä Indun kanssa vielä pelaamassa. Yllättäen. Vielä. Joo, pitkästä aikaa. Niin. Mitenkään tää menee? Vähän sulla tää hitaasti. Niin, mä tiedän. Ei oo SSD vielä. Ai jaa, onks se ainoa sun? Ja mulla nauhoittaa tässä Full HD resolla ja hirveet ässi tulee perkeleen. Mitä? Ei mä tiedä. Noni. Heitä on tää, missä mä sain expand. Mikäs meidän... Windowsin hetkeksi. Mikäs meidän battle plan of the century on? Mä en mene edes kaitua sillä. Okei, mä voisin mennä Mutta... Sopii mennä. Katsotaan, kun äijän käy. Sä blokkaat, eiks niin? Joo. Jos mulla on musiikit täysin. Voisit ihan oikeesti tehdä noita... spineja vähän. No mä voin katto, mitä mulla toi riittää. Boy ass! Sit puolustetaan vaan yksiköön. Mä nimittäin laitan tuonne rampille. Mitä mä teen? Ihme meininki. Silti. Se on tosta boosti. Boosti kun ramppi, joo jee jee. Eihän tässä oo mitään spawning poolia tarvinnu. Mulla on nyt aika paljon noita overlordeja näköjään. Kuulostaa lupaavalta. Saisko tässä FPS näköjään? Oh fuck, mä tein heitun, mä heitän kännykä tällä pian. Niin mä näkymään, siellä on hirveä sade, en suosittele. Hello? Mitäs? Mihin sä nähvis? Mä pistin kännykän tonne pois. Mä en tiedä mihin timpu, kun tuossa lähit sen kanssa. Heitä se tuonne kauas pois. Lähdet tuossa sanoin, että en suosittele siellä sataa. Ah, mulla on tommonen kännykkä, mikä voi upottaa verenkin. Veriku. Ai niin. No vois sen sinnekin upottaa. Kyllä se yksikin käy. Mä unohdin. Sitten pelattiin. Tässä vaiheessa mennään nyt vähän ajatukset päin metsään. Ässi. Ajaa sitä. Joo. Metsä ässi. Ei mitään junitteja tarvita. Ei. Rupes sataa vettä, saatana. Mä sanoin. Niin sanot jo. Äijä vaan vie mestot. Kai ne. En sulla mitään puolustuksia laita sitä. Tollasia puolustaa. Tein toi tosi hullu, että on tuplakaasut melkein saman tien. Sulle tuplakaasut näytä. Siis mä näytän tuplapailonikkoita. Onko nice? Tulee queeni, tulee. Mulla on ihan älyttömät määrät massia, pitäis saa toi... Mä voin tuon, en mä tohon tän mitään. Okei. Nice kontti. Kato, tossa oli tommonen väli, 2 terroria. Noni. Kyllä mitä vähän turpaa.
Ei edes tuu. Muistaa vaan tehdä nyt Overlordin homma toimii. Mä kriippaan sitä rampille päin. Creeping ass. Jotain semmoista. Meinasin yrittää sun Overlordin ampua, mutta eihän tää, mä yritin tehdä sitä, että mulla on selotella. Mä suunnistun. Mitä nöyris? Vespinä tuotaan sinne. Vespinäs. Tuplaspirat. Toivottavasti ne tulee. Tein blastalkkerit. Tripla. Sä hyvät jomaan kummalla tätä junittaa. Veikka et sulla ois aika vähän mennä mahdollisuuksiin stalkeriin. Joo. Joo, katsotaan se. Kohta rupee tulee. Weapons plus ykkönen. Nice. Ei kyllä varmaan ei sen tulla. Hyvin näkään on Overlordin skalat taas. Oliko se Entry ja pari selottia lisää? No. Kyllähän ja selvi. Mun itte ei oo mitään, Powerlord. Joo, ei vissi. Hetki pieni. Nee! Ei pylly. Joo, moro. Joo, ihan helposti selvitti. Ei näytä sitä. Ilmasta. Minä olen vain ympärillä. Te ei anneta niitä lahjoituksia. Hei hei, täällä. No vasta sinne päässä on aika hieno. Sitten tulee! Moro! Oh, shit! Mä en sinne tätä Beeniton nestin tohon meidän krampille.
Denied. Denied. No. Keep your goddamn move over. Kaas lopuun. Vittu. Oho, aika hirveä sana. Kaas loppuun. Se on hirveä. Oh. Okei. Tämä on tuota hirveä. Okei. Okay. No. Missä mun jorkit tuu? Joo, voi pylly. Vai onko just? Oh, näkee. Tain huomas. Joo, se tuottaa. Noni, sinne ne overlordit sit. Hop. Overlordit on tiellä. Mis? Jopas niitä olisi. Aina tappaa mun molemmat tommoset juman kautta. Tätä ei pysty hyväksyä. Mä tiiän. Mä oon ylimääräistä. Sakli. Nää. Mineral field depleted. Selot Arkon Immortal Colossus nyt kuulosta. Ihan hyvä. Mulla on niinku mineraaleja ihan törkeästi. Mineral field depleted. Just. No kai nyt kun sä oot laitanut ihan perusti. Sillä on Thore. Mineral field depleted. Mä käyn tapattaa vähän tota lingöitä. Ei mulla tosta. Mineraat ja lukus. Mineral field depleted. Our forces are under attack. Mineral field depleted. Hey, nyt pitää tappaa kannua. Expanded. Jep. Itse asiassa kautta sitä. Mineral
tää mikä onko se juu. Jo. Sus syödä niin äkkiä. Jep. Ja se on. Onko sinulla yhtään ylimääräistä kaasua? Speedies. We require more Vespin gas. Katsotaanko näin? Joo. Mulla on tämmösiä vähän hitaampia noin yhdet. Mineral field. No näin mulla koulutuksen. Joo. Voi mennä tlingiä nopeutta. No nekin on vähän hitaat tällä hetkellä. Pitäisikö odottaa? Okei, moro. Ei pylly! Niillä on sit tommosia jotain runkkareita. No niin, on koko ajan. Ai fuck! Me tarvitaan detektiiviä. Fuck.
Kyllä tää on niinku nimeen peli. Kala upgrade tää. 3-1 on ihan just. Joo. Millä komennolla noin saa seuraamaan observerit? Hmm? Millä komennolla porukka saa seuraa jotain? Jonka? Onko esimerkiksi noin? Ihan vaan pistät tää. Klikkaat johonkin unittiin sen menemään. Se pitäis seuraa sitä. Nää on kyllä ihan hullu nää broodit. Oikeastaan mulla on pari tonttuja tullut. Oh yeah, level 11 jerk. Wow, yeah. Joo, 162,666. Mut joo, jätetään tätä tähän ja jatketaan ensi kerralla.